Huomenta, maanantai aamu. Ja mä oon väsynyt, todella, todella, todella väsynyt. Mä nukuin ehkä 3 tuntia. Risyistä ei mennä siihen sen enempää. Elämä on vaikeeta välillä ja tää yksin oleminen on tosi vaikeeta välillä. Eli tää koronatilanne vaikuttaa todella, todella paljon välillä ja tuntuu tosi perseeltä, mutta päivä kerrallaan eteenpäin ja kyllä tästä vielä hyvä tulee, toivon mukaan. Joo, on ollut hieman vaikea yö, joten mä oon tosi väsynyt, kuten sanoin, mutta jaksoin kuitenkin meikata, mikä on ihan hullua, koska mä en oo meikannut pitkään aikaa silleen kunnolla. Tai siis nyt on 4 päivää putkeen meikannut, mikä on tosi hauskaa ja mä tykkään siitä tosi paljon. Niin mä nyt jatkan, katsotaan miten kauan mä jaksan, mutta tällä hetkellä tuntuu kivalta laittaa vähän meikkiä. Ja näin, mä oon ihan kohta menossa äidille, koska TV:stä tulee semmonen Olemme vain ihmisiä, mun mielestä se on suomeksi, se on Svenska Teatterin näytelmä, joka on vissiin kuvattu. Ja mä haluan katsoa sen, joten se tulee ihan kohta, joten mä menen sinne katsoa sen ja sitten me syödään ja sitten me käydään vissiin Rustassa vähän käymässä. Tuolla ihanasti sataa, joten en ehkä ihan kauhean mielelläni tuonne lähde, mutta pakko sinne mennä. Kiva sää, ihana sää. Mut hei, eikö se lumi lähde veke, kun sataa? Niin ehkä tää on ihan hyvä juttu. Mut joo. Joo. Et tälleen tämä viikko alkaa nyt vähän tämmösissä huonommissa fiilingeissä. Mutta kyllä tästä hyvä vielä tulee. Kyllä mä siihen haluan uskoa. Jee. Onni kotona taas. Tuosta kamalasta säästä. Pääsin himaan. Vedin ihan lyhyet 15 minuutin päikkärit. Koska apua, mikä väsymys. Kun mä oon nukkunut niin vähän. Mutta joo. Katsottiin se näytelmä. Se oli ihan sikahieno. Se oli ihan kiva katsoa tolleen näytelmää tilain telkkarista. Mä en ole ennen sitä tehnyt, niin se oli ihan jännä juttu. Se oli ihan kiva. Sitten me syötiin ja sitten me käytiin Rustassa. Käytiin tonne Lanternan Rustaan, kun mä en ole ikinä käynyt siellä. Ja äiti halusi käydä, niin me käytiin yhdessä. Ja mä onnistuin ostamaan pari juttua. Ja mä ajattelin, että mä näytän ne teille, koska ihmiset tykkää nähdä ja mä luulen, että tekin haluatte ehkä nähdä. Joo, eli katsotaan mitä mä sain. Tai ostin, mä ostin tämmösiä istutusmini, mitä nämä on, mini kasvihuonejuttuja. Koska kuten näkyy, niin nämä mun tomaatit voi hyvin, joten ne pitää varmaan laittaa tämmösiin juttuihin. Niin mä ostin näitä saa kolme tämmöstä kympillä, joten näitä. Sitten mulla on tämmöset saappaat, tämmöset ihan kumisaappaat, nyt on väärinpäin, mutta silti juno. Tämmöset lyhyt vartiset, koska mä oon miettinyt tämmösiä jo hetken, ja nyt mä löysin tämmöset, niin nää oli ihan kivat, eikä ollut kuin joku 9 €. Sitten meillä on parit sukat. Meillä on tämmöset armeijasukat, maastokuviosukat, jotka on hieman isot, mutta ne saa nyt mennä. Ja sitten tämmöiset mansikkasukat, kun ne oli söpöt. Ja sitten mä ostin tämmöiset tabletit tälle pöydälle, koska tässä on nämä mustat tuolit. Ikään. Ja sitten kun tämä pöytä on tämmöistä puuta, niin mä ajattelin, että nämä tabletit vois ehkä auttaa hieman, että ne ehkä, niin kuin, tai että musta tuntuisi, että nämä tuolit sopis paremmin. Joten mä ostin 4 ja nämä oli vain 1 € kipale, niin ei ollut kallista.
Sitten, koska mä eilenkin kävin Tokmannissa. Mä oon nyt shoppaillut ihan sikana selkeästi. Mutta mä en kuvannut eilen, niin mä en kuvannut niitä eilen. Mutta mä ajattelin, että mä näytän teille nyt, mitä mä ostin Tokmannista. Noni, koska nekin on tässä pöydällä. Eli ensimmäisenä meillä on tämmönen saippua pullo, pumppu, pullo tonne vessaan. Ja mun mielestä oli hieno. Hieno ja kiva. Niin mä ostin semmosen. Mä oon halunnut vähän aikaa. Sitten meillä on Kameleo kuivesampoo, koska tää on paras kuivesampoo mun mielestä. Ja mä tykkään tästä ihan sikana. Ja tää on halpa. Joten suosittelen, käykää kokeilemassa. Sitten meillä on ripsiliima. Mä ajattelin, että mä kokeilen tätä. Ja katson, että miltä tää tuntuu. Essence on hyvä merkki. Ja halpa merkki. Ja mä haluan kokeilla oppia laittaa näitä ripsiä. Ja mä ajattelin, että mä kokeilen tätä. Mun kaikki liimat on niin vanhoja, että mä heitin pois. Ja sitten tämä paletti. Out in the wild. Siis nää oli. Nyt te näette itsenne. Hello. Siellä. Mutta joo. Nää värit oli vaan niin ihanat. Ja koska mä oon nyt innostunut meikkaa enemmän, niin mä ajattelin, että mä ostan tän. Joo. Nää on tämmösiä ruskeita ja punaisin ish. Niinku. Värejä. Joten. Semmosta mä oon nyt shoppaillut tässä vähän. Mut nyt mä ajattelin, että mä laitan noin tabletit tähän pöydälle ja sit mä voin näyttää teille, miltä se näyttää. Ja sit mä oikeesti otan aika iisisti tänään kyllä. Mä en usko, että mä teen kauhean paljon mitään jännää, koska mä oon niin loppu. Mutta tänään vaan aikaisin nukkumaan, niin eiköhän se siitä. Hello, iltaa. Mä tulin kotiin just, mä en voi sanoa, että mä tulin just töistä, koska mä en tullut just töistä. Mä kävin kaverilla käymässä nopeasti teillä ja sitten mä juteltiin hetken ja sitten mä kans häneltä tai kävin katsoa kaksi kaveria, jotka asuu kämppiksinä, niin niin mä yhdeltä niistä ostin pari julistetta, jotka hän on itse tehnyt, niin satuin näkemään Instassa nää ja nappasin ne, koska nää on vaan niin kauniit. Mä näytän teille ihan just. Nää on ihan siis ihanat. Mä en kestä. Nää tulee hyvään paikkaan toivottavasti. En tiedä vielä mihin tänne nää keksis laittaa, mutta tulevat hyvään paikkaan kuitenkin. Joo, mä kävin siellä töiden jälkeen. Niin kello on nyt 9. Mun pitää syödä jotain, koska mä oon ihan sikanälkäinen. Ja sitten mennään nukkumaan, koska huomenna on aikainen päivä. Aamu. Aikainen aamu. Totta kai on aikainen aamu, koska mä herän aina aikaisin. Mutta joo, näihin. Joo. Mä voin näyttää nää teille, koska mä oon tosi tyytyväinen. Kattokaa! Siis nää on vaan upeet. Näis kiehtoo. Joku kiehtoo näis nyt erityisen paljon. Mä en tiedä miksi. Mut kun mä näin nää tuolla Instassa, niin mä tykästyn näihin tosi paljon. Ja siis aivan upeet. Eli kyseessä on hän. Elina Parmakov. Ja siis löytyy Instassa, joten käykää sieltä tsekkaamassa, jos kiinnostaa. Tekee ihan sairaan hienoja juttuja. Ja mä odotan innolla, että mä saan nää ylös seinälle jonnekin. Tänne pitäisi muutenkin laittaa asioita seinälle, että saisi vähän kivaa juttua. Mutta joo, nyt mä otan ruokaa ja pesen pois meikit, koska mä näytän ihan järkyttävältä. En oo vaan. Joo, näin meikit kestää työpäivällä. Ei kestä. Mutta joo, nyt ruokaa. Hello, torstai-ilta. Mä meinasin kuvaa tänä aamulla, mutta en vissiin kuvannut. Mikä on ihan ok. Fine. Näin sattuu välillä ja tää viikko on ollut jotenkin tosi jännä. Tai kun eilen
olin kaverinkaa, yhden kaverinkaa kävelyllä. Ja mä en ole nähnyt pitkään aikaa. Tämä on siis vanha eksä. Joo. Joten oli tosi kiinnostavaa jutella sen kanssa ja kuulla, mitä sen elämään kuuluu. Ja käveltiin siis noin 2 tuntia tuolla Töölönlahden ympäri. Ja oli ihan mahtava. Se oli tosi kivaa. Mä nautin siitä tosi paljon ja oli tosi jännä jotenkin käydä kävelyllä ja jutella siitä vanhasta ajasta. Ja jotenkin tapas semmonen ihminen, joka on oikeesti tuntenut mut silloin. Niin kuin, joka tietää sen, kuka mä olin, ja jutella kaikesta siitä, että miten hulluja asioita sitä on kokenut yhdessä ja näin. Joten se oli tosi mukavaa ja mä toivon, että ei ole viimeinen kerta ja että ei seuraava kerta ole 5 vuoden päästä. Mutta kuka tietää milloin ja miten tässä maailmassa menee ja miten tässä elämässä. Kun, no, korona jylää. Mutta toivotaan, että parempia aikoja on tulossa kuitenkin, koska näin sitä vähän sanotaan. Mulla on varmaan meikit levinnyt, joten don't mind that. Koska on pitänyt koko päivän, eikä ois kattonut peiliin vähän aikaa. Mutta mä tässä hoitelin mun kasveja. Eli nämä ovat nyt tälleen uusissa. Katsotaan, miten nämä selviytyvät tästä. Apua, mun akku loppuu kohta. Mutta joo, eli nämä on nyt tämmöisissä. Katsotaan, miten näillä menee. Ja sitten mä shoppailin vähän. Taas kerran. Shoppailin hieman. Kävin Tokmannissa, kun mä tarvitsin eyelineria. Ja tuli mukaan pari eyelineria Essenceltä. Nää on jotain 24 ever ja sitten oli joku waterproof eyeliner, mitä ajattelin kokeilla. Tuli yksi ripsari mukaan myöskin. Tää oli joku hieno, missä on jotain seed oilia, niin mä ajattelin, että kokeillaan tätä. Sitten meillä on fixing spray, mitä ajattelin kans kokeilla. Ja sitten highlighter brush. Jotain. Ei mitään kauhean jännää, mutta silti ihan kiva shoppailu. Ja nyt mä yritän siivoilla vähän. Mulla on pesukone päällä, mulla oli tiskikone päällä ihan tuolla. Ja yritän vähän siivoilla, koska joo, täällä on vähän kaos. Mut joo, tämmönen ilta mulla tänään. Jee, mä oon kotona. Selvisin hengissä tosta ihan järkyttävästä säästä. Tuolla on siis sataa ihan kaatumalla, tai melkein kaatumalla, ainakin tosi paljon. Ja mä oon kylmissäni, ja no, takki oli märkä, ja kaikki oli märkää, ja hyi. Et nyt on perjantai, kuten aloitinko mä tämän vlogin? En mä tiedä. Mutta anyways. Mä ajattelin nytte kuitenkin käydä saunassa perjantai-illan kunniaksi, koska mulla on oma sauna ja mä pystyn antamaan itselleni luvan mennä saunaan näin 2 kertaa viikossa, koska mä en olin maanantaina saunassa, mutta mä ajattelin, että tänään menen uudestaan ja hemmottelin itseäni sillä, koska mä oon jässä. Taisin kysyä vähän, mutta mä laitan jo päälle sen saunan, niin sen lämpiää sillä aikaa, kun mä syön. Joo. Välillä tälleen. Mut onneksi on sauna. Se on kyllä ehkä yksi parhaista asioista tällä hetkellä on toi sauna. Mä nautin. On se kumma, kun mä en jotenkin nuorempana ikinä ollut sauna-ihminen niin paljon, koska meillä ei ikinä ollut saunavuoroja tai saunaa kotona. Niin se ei ollut semmonen, että mä totuin semmoiseen, mut nyt mä oon ihan silleen sauna best. Joo. Mutta parasta. Ihan parasta. Hello. Ja lauantai. No, päivä. Ei ois aamu enää. Mä otin tosi rauhallisen aamun tossa.
koska on lauantai ja vapaa päivä, niin mä päätin, että mä otan ihan iisisti. Ja sit mä menin kyllä nukkuun tosi aikaisin eilen, joten mä heräsin hyvin aikaisin, eli 5:00. Nousin yössä ehkä 5:30, mutta join teetä ja ampulaa ja kaikkea tämmöstä. Ja sit mä laitoin pesukoneen päälle, pesin vähän pyykkiä ja sit mä oon vähän siivoillut täällä ja mä ajattelin, että mä jatkan vielä hetken. Myöhemmin mennään kaveria, niin silleen, ei semmoista kauhean jännää. Mä meikkasin myöskin, vaikka mä en ollut oikeesti suunnitellut ees, että mä näen ketään tänään, mutta kaveri laitti viestiä, mutta meikkasin kuitenkin, koska mä oon nyt semmosessa flowssa, että mä haluun meikkaa ja aamulla oli kiva meikkaa Kuuntelin kirjaa samalla ja näin, niin oli ihan mukava hetki siinä. Meikkailee testailla vähän meikkejä ja kaikkea semmoista. Joo, mutta mä ajattelin, että mä voin näyttää teille nää mun... Tässä on mun kasvihuone tällä hetkellä. Meillä on siis tässä nää tomaatit. Ja sitten mä huomasin, mä en tiedä, että mä oon näyttänyt läpi. Mutta kattokaa, mun mansikatkin alkaa tulee tuolta. Niin nekin kasvaa täällä. Ihan sikahauskaa. Että nekin alkaa tulee tuolta esiin. Jännittää ihan sikana, että saa nähdä mitä niistä tulee. Mut noi tomaatit kasvaa ja voi vissiin ihan hyvin tällä hetkellä. Niin jee! Sikajännää ja hauska. Ja nyt mä ajattelin, että mä leikkaan tän videon. Ja laitan tän YouTubeen. Tulemaan huomiselle, niin jee! Joo, eli jos tykkäätte mun videoista, niin seuratkaa tätä kanavaa ja tykätkää tästä videosta. Ja mitäs muuta voisin sanoa? Laittakaa joku kiva kommentti tonne alas. Niin mä vastaan siihen, totta kai. Joo, mutta me nähdään seuraavassa videossa, moikka!